Eli moi, tänään mä tein 10 faktaa minusta videon. Ja tää on aika jännää, koska mä en ole niinku ikinä yksin tehnyt mitään videota. Niinku, että mä oon ollut siinä kokonaan yksin, niin tää on aika jännää mulle, mutta testaa miten tää menee. Eka fakta. No, mä rakastan, mun lempiruoka on kaikki mäkkäri ja pizza ja tämmöset niinku hampparit. Roskaruoka, mä tiedän miksi, mutta se on mun lemppari. Mä en tykkää maidosta. Mun parhaita kavereita on Moona, varmaan ykkönen, sitten on Milla ja Jemina. Et joo. Mun hoitohevonen on tällä hetkellä Donna, mutta se vaihtuu pian, kun niin, jotkut luulee, että mun hoitohevonen ei ole enää Donna, vaan Kapu tai joku muu, mutta tällä hetkellä se on vielä Donna. Tää ei ole fakta, mutta siis meidän tallilla on siis sunnuntaisin aina hoitopäivä. Ja kuukausin välein sunnuntaisin vaihdetaan, tai siis kuukauden välein lauantaisin vaihdetaan hoitohevoset. Että sunnuntaina sitten hoidetaan joku, niin, you know, ehkä. Niin tällä hetkellä nythän on siis lauantai. Mutta mä lähden tänään mummolaan, niin joo. Tänään ei sitten voi. Me ei tänään, koska tänään ei ole vielä mennyt kuukausi niistä, niin tänään ei ole hoitohevosten vaihto. Mutta vissiin ensi viikon lauantaina on hoitohevosten vaihto, mutta siitä ei tule ehkä mitään videota ehkä. Ei kun tulee siitä ehkä video, ehkä. Miksi vähän koko ajan ehkä, mutta kuitenkin. Niin ensi viikon lauantaina saattaa ehkä tulla video hoitohevosten vaihdosta. Mut siis tällä hetkellä mulla on vielä Donna ja en tiedä kenet mä saan seukiksi. Mulla on oma puhelin, läppäri, tietsikka. No ei mulla on siis oma läppäri. Siis semmonen kannettava tietokone ja iPad, puhelin ja pelipuhelin. Mä oon Annin tytär ja Annin ja Jukan tytär. Julia on mun sisko, niin siksi mitä tapahtui? Ei varmaan mitään, mutta siis Julia on mun sisko ja Julia teki siitä tärkeää tietoa Annin tallista videon, niin nyt mäkin saan tehdä sitten yksi videon. Ja joo. Joo, mä oon koko ajan unohtanut laskea mones fakta tää on, mutta siis nyt on 7. fakta nyt, minkä mä nyt kerron. Mun lemppari, no tarkennan nyt, on tää Raspberry Fanta. 8. on semmonen, että meidän talo on tallissa, tai niinku tallialueella. 9. fakta on, että mä olin piirränä kova piirtäjän, niin mulla on semmonen yksisarjisleikekirja ja mä voin nyt näyttää sitä kuvan. Viimeinen fakta, eli 10. fakta, on tosiaan semmonen, että mä oon tällä hetkellä niin ulkona kuvaamassa, tai niinku, no ei ulkona, mut sisällä, niinku tämmöisessä jossain paikassa, mut se ei ollut siis se fakta, niin että mulla on oma huone ja mulla on jo sänky, mutta mun läppäri on nyt rikki, niin se oli rikki, niin se on nyt äitillä korjattavana, tai no iseillä. Mutta musta tuntuu, että se on kohta korjaamassa. Et joo, se on. Mulla on siis oma huone, se on se viimeinen fakta. Kiitos kun sä katsoit tämän videon ja saattaa tulla vielä täältä. Tää tulee varmaan ehkä maanantai YouTubeen. Ehkä, koska niin. Ja sit tulee myös Jeminan päiväkirja osa 2. Jos mäkin näyttelen, koska Emma oli kipeä, niin mä näyttelin siinä Emmaa. Miksi mä kerroin ton? Mut joo, Jeminan päiväkirja osa 2 tulee. Ja mikä toi johto tuolla on? No en tiedä, moikka!